Axolotit on viimeinkin päässyt Minecraftiin. Potti. Sitten täällä on keissejä. Dropit on sattumanvaraisia. Ei siinä kai muuta. Furniture-modia. Kouta! Hyvää päivää! Isompi. Joo, nämä kaverit on todellakin sas. Kanavalle, eli minun toiselle vlogikanavalle, on tullut video. Lähetys matkahuollolta. Merihevonen. Okei. Me pelasin Minecraftia tässä tänään. Puhelussa Jonttu. Jonttu, haloo. Haloo. Huetaan videon. Rehellisesti sanottuna, me on ollut hieman loman tarpeessa. Simsalabim. Täkärisoota! Uusavuttomia. Vai hei! Varastamassa jonkinnäköinen tietokone. Vähän kuumetta, mutta ei sen kummallisempaa. Stone. Yksi teistä, te saatte... Okei, Nikki Hunter, te vaikutat innokkaalle kaverille. Chatissa lukee, siis sellainen juttu, minä en ole varma, oot sen huomannut, mutta tää lagaa. Oman kämpän palamisen kattominen on näin siistiä. Plusjutun tänne, eli kun me menen tänne.